Operatiivista yhteen kamalta, kun on vuotta, mutta operatiivista on teille aika traagulle. Jännä uutisia tästä. Nyt kun metsä mukaan yritys. 16-17-vuotiaat. Pojat olet sitten metikköön. Emme siis tuntaa pääkaupunkin syödä. Tarkata paikkaa sijoitusta ei. Käyn seuraavaksi, mistä mä olen. Kun joku metsä lähtee metsään joku. Tänne paikka jossain. Eikä nyt saa missä, no kuitenkin. Mä voin lähteä purkaa sen pyörimään ja... Ensinnäkin se tuota... Katsellaan sitä uhreja ja... Sitten ehkä, että noin pitää kysyä... Puukko eikä moraa eikä terävä pystyä. Terveys pystyä miehiä. Tulee nainen, että on niinku... Hän ei tiedä, mutta joka on väisintää ja... Ja sen jälkeen... Sitten on tuota... Mä nyt mies henkilöä ja purtun... 4-5 kertaa tuota... Alueelle ja... Sitten mä jälkeen kohtu video Snapchatin. Että tuota, tästä lähdetään vankilaan istumaan, että niinku... Että niinku... Kun tuota... Toi menee, että tässä lähdetään vankilaan istumaan. Purkotin yhteen paremmin. Niin ei... 5 kertaa noin. Että tätä videota käytetään oikeudessa todisteena. Herra Jumala, mitä ihmistä käy nykyään hallitsen. Kantaa puukkoa saari keskään. Kirkasta päivää. Oikeuden aamupelinä tuomion mukaan. Murhan yritys ja ainakin ryöstö yritys nähdä tuomion. Tuomion he eivät ole koskaan ihmistä vapautumaan. Sitten mä menen syyttäjän läpi, niin hyvä näin, mutta toivottavasti ei ainakaan tuomio lievene. Aines katsoa, mitä seuraavaksi ne on. Mitä olisi, me löytään seuraavaksi kauhean paljon tähän videoon tehdä. Tämä puhuis on kauhean vaikeat. Eteenpäin. Jees, eikä Suomi on näitä tietomurta. Ja myös sitten tänne valtion puoleen. Ja sieltä on mahdollisuus päästä jopa poliisiin. Päästään keskuksen. Rajavartiolaitos, niin tieto kantoihin. Yhdysvaltiot ei vielä tisätietoja, ei vielä ole. Anna puolta uuden uutisissa, niin jotain yhdistäviä tekijöitä. Sitten laitan ne kummankin uusien otsikot tähän. Ihan iso on lahti, niin saatte ihmetellä itse näitä tietomurto-asioita. Ja sitten mennään eteenpäin, lähdetään katsomaan, mitä täällä tapahtuu. Eipä minun tosiaan voi miettiä tarkempaa ollut. Kaka auto. Ehkä on vaan tehnyt kertoa vielä kaikki. Miten on minun aikana hakkerit. Kyllä mä vielä toivottavasti kiinnostaa hakkerin täällä. Etkä en ole nyt sen... Tämän Microsoftin jotain tilejä haltuun. Alright, minä olen yhdenpäin. Haluan sinne muuta mielenkiintoista itselleen. Uutistarinasta löytyy. Juu. Herra juttu tulee HS Helsingin juuri sanottu. Tämä on aika harvoin juttuja, koska tämä ei koskaan ole mitään mielenkiintoista. Samaisena aika tunnustaa, että Armenia on sitten vain oli kansanmurhaa. Vain oli joku Turkis vuonna 1915 on oikein ymmärsin. Joo, se on paljon ollut tätä päivää virassa vangan kahvassa ja rompit. Kannattaa tehdä oikein. Tykänneet. 10% tykänneet, muuten ei tykänneet.
çok faydalanırdım. Kıra. Mana bu yapay. Yaptı tuttu yapamıyorum. Buna yarı oldu finir, yarı oldu finir. Yaptı bana kattı buna da ila yaptı. Yaptı iyi asıl buna, buna kattı buna ben. Daha kattı. Yaptı bana niye doyası yarı. Ondan tüfü ben iyi yani konan ayakta adamı ayla yapmadı. Zaten tuz kadar ben ofisi denir. Entisen innon pöntön kyllä. Mutta mun on siellä paras, jos ne miettivät. Sinä alhaavittu maita asioita. Sinä on sitten ylhäällä. Myös tosiaan kukaukko. Just alhaavittu maita asioita. Mä oon järjen ehdotus. Hei se maita asioita. Big! Ja aja kukaukko siihenkin. Mahtuu sitten. Hirppa tiityy lähentämään paljon mukavammin eikästyn tekemään ikkunaa päin. Tässä mä olen kuvan sen otsikossa että pöntöstä. Eikä mene eteenpäin. Eikä mä olen vähän lietoon hetkeksi. Koska totta tuo pönttö näyttää aika erehdyttävästi. Tuota. Tässä on jo kamera, tässä ei ole etän laittaa tien. Vieläkin, mutta sun voi laittaa puhun. Innostuttamaan naapureita, kyllä. Se naapurin perhtytäkö jatka pysähtyy katsomassa linnunpönttä, tässä on kaksi kertaa. Ja varmasti vähän aikaa ihmettä, mikä ihmettä on puussa roikkuu. Kyllä ei voi olla eteenpäin. Päätävä meidän kaikki yritettävä, että tämä aika on tunta. Toki kahdella kukureja. Kuten tuossa äsken mainitsinkin. Jäänten lintojen turvallisuuden. Jäänten lintojen turvallisuuden takia. Kyllä, ei muuta kuin eteenpäin. Mä aion säilyttää tämän kuvan, mikä mä laitan. No nyt on tykätty, että voisi sitä näytäkin. Jep, ei muuta kuin eteenpäin. Onko tää kotitoille ostettu paikka, mitä nyt odotan, niin se saapuu se koti ja nyt on kerran uudet se sanota. Niitä myytäänkö hyvin jouluaikaan, jos ne ei 15 rapaittu. Niitä aina katsoa, minkä takia ne ei vielä tunnu. Kyllä se tilanne mulla vissi odottaa, että miten onko tunnu vielä, mutta niin tunnu ei tiedä, että minkä se niinku toimitaan on pahmaa. Päivän suhteen on kuuma. Niin täällä ei ole täällä odottaa ensi juhannuksen asti. Toivottavasti ei. Näitä katsomikaa tilanneja, mitä tästä uudesta saadaan irti. Meidän on digivaimet aika nopeikko videoista. Että jos kiinnostaa, niin tykkää, kommentoi. Onko tuo nopeikko videoja? Ja haluatko, tai aletko ostaa sen, kenties. Kun se joskus saa. Ei mulla muuta, jos katsoo, mitä uudessa tapahtuu. Se on enemmän sitä komponenttia ongelmaa, että näitä projektoja toimitettu, mutta Xboxin uhkailee, että pystyisi toimittamaan. Vaikka uudisen mukaan, kun sinä näet näissä huhtikautta touko kesäkuussa. Kysyntä ja tarjota, koska kysyntä ja saatavuus kohtais. Ne on kai tässä vanha projektoja, kai näitä komponenttiongelmia. Katsotaan mennä vielä todellisuuden aiheeseen liittyen. Katsotaan se ja sitten meitä kiittää kuittaa seuraavaksi. Mutta ei vielä, älä huolehti, älä karkaa minnekään. Tiedä meitä kertoo ne pari kautta. Lopussa kun voittelisi teille kiinnostaa. Koska se himoittu konsa ei saapu, koska me ei päästä niitä kläppä. Otteri. Siis koska me ei päästä niitä kläppä. Antboxing. Tämä on laatikko, josta ei ole mitään tarjoa.
Ja menen vaan syömään, menen vaan syömään katsomaan, mitä tapahtuu. Se vielä tapahtuu. Miten Sonja on käynyt meidän uudistissa? Kyllä hänet katsoa. Noikasta vanha uudinen viime joulu, mutta kuitenkin siinä kerrottiin, että Xbox tulee vetämään pidemmän koiren, koska he on jo nyt on niitä tavallaan niin koneita kaupoissa. Että on ehkä vetämään pidemmän koiren, mutta ja oikeastaan myös kerrottiin se, että kun se kone saapuu, niin sitä pidempään en ole, koska olet odottanut sitä niin pitkään. Jep, ensinnäkin etää kuljettaa seurasta. Tiedän kanavassa mä oon tämän kaltaiset videot. Jos tämän kaltainen sisältö kiinnostaa sinua. Ja vaikka hyvä tiistaa jatkoa, mikä ei katsoa tämän ehti julkaisu päivän. Siihen asti, perjantai asti, meitä kiittää kuljettaa seurasta. Ja kohta sanon vapauttia rankaa 3 minuuttia. Alkaa uusi diiri finaali, kun mä oon kattoa. Joten saa nähdä mukaan videoja sen jälkeen jotenkin. Päästään mennä tässä voittajia, en mä ehkä päästä tässä videossa. Perjantaina saatte kukaan mun mielipiteen diiri finaali. Laittakaa ihmisessä kommentteja. Ei mä sitä tykkäättäkään sisään ohjelmassa vai et. Koska mä tykkään sitä, mä oon mukava keskustaa tavallaan teidän kanssa. Mä oon keskustaa tuolla kommenteissa aiheesta. Olisi vaikea puhua kyllä. Et kiittää kuittaa kommentoitua tykkää. Ei mä muuten saa semmoinen vain. Ai niin, mitä se vielä kertomaan, että siihen uudistunut nimellä. Mä en tein tarvitse toimia sen uuden kotojen kanssa. Esim. Kaikki nelosin mahdollisesti, että nelosin pelit toimii. Ja mä oon katsonut pari YouTubea aiheesta, että se uusi juttu on pystytty tavallaan niin kuin se on levisältä, että se on pelkä puhuus kuin mun kanssa. Sillä vitosella pitäisi pystyä siirtämään tavallaan piirveen sitä ammentaa. Senkin väliaikaa se pystyt tavallaan piirveistä lataamaan sen uudelleen sun koneen kanssa, että sun ei tarvitse poistaa niitä pelejä koskaan enää. Se on mahtavaa, me olemme pelkäkkäitä, jos käyvät siihen koneeseen. Tähän toki kertomaan asia tähän näin. Niin otsikot, mistä mä äsken tein kerroin tähän leikkariasiaan liittyen, kyllä. Niin mä rupeen tosiaan kautta katsoa. Mä koin joku tosiaan diiriä ja et sinne tullut kiittää kuittaa seurasta. Tykkää, jos odotat uutta puheesta tässä videosta. Kommentoi myös, jos niinku odotatte. Kiitos, kun tuo kenties on jo sellainen. Ja paikka vielä. Nähdään nyt vielä, että mun mielestä on saa maailmaa.